KVZ Oy on varavoimaan erikoistunut yritys. Meillä on vuosien kokemus generaattoreiden asennuksesta ja huollosta. Tilapäisiin varavoimatarpeisiin löytyy nopea ratkaisu yli 10 MVA:n vuokrakalustostamme. Edustamme maailmalla tunnettuja Cummins Power Generation dieselgeneraattoreita ja Eurodieselin CPS-laitteistoja. Hoidamme tilaukset avaimet käteen periaatteella ja konsultoimme asiantuntijoina kohteen kokonaisuuden. Kun tarvitset luotettavaa ja kokenutta varavoiman asennusta ja huoltoa, ota yhteyttä meihin.